Joo, katsottapas tässä, kun näistä vavoista aina niin paljon nyt kyselty, niin... Elikkä tässä mulla on nyt niin... Mikado Sikaario, tämä on 183 senttiä pitkä. Ja yksi osainen vapa. Ja 1-7 rammaa on tässä niin se heittoväli. Elikkä tämä on semmonen ahvenen kevyt kuhan kalastus ja taimenen kalastus. Ja semmoiseen tarkoitettu ja... Jokkainen voi kuvitella, että mitenkä herkkä se on, että... Tällä vavalla niin kuin sillä tuntuu niin kuin joka... Sä tunnet kaiken, mitä sillä pohjassa tapahtuu. Sä tunnet pohjan. Ja niin kuin ihan pikku niin kuin pienimmänkin kalan kiisken. Niin miettikin, niin minä tunsin kiisken. Kiisken tuota, kun se tarttu koukkuun. Se ei tietenkään tärpännyt, mutta se tarttu koukkuun, niin minä tunsin sen. Ja pikku nypy on antakaa, nyt sillä jotta tapahtuu. Niin se on niin herkkä tämä Sikaario. Ja se on 169 € on tuo Sikaario hinta. Ja joka pennin arvona, että suosittelen, jos tykkää, niin kuin haluaa panostaa siihen herkkyyteen ja tähän. Ja tässä on nyt sitten tämä uusi keppi. Kamisori Chandra, 198 senttinen, 22 ramman asti pystyy tällä heittelemään. Ja sama homma, yksiosainen vapaa. Ja TT Chandrahan mulla on kanssa ollut tässä asti käytössä, mutta tämä kamisori nyt tuli uutena tulokkana ja sillä tehdään nyt ensimmäinen heitto. Kamisorilla niin pääsitte näkemään ihan ensimmäisen kamisorin heiton. Sinne nakaattaa ja lähdetään kuulostelemaan, miltä se kuulostaa. Miltä se kamisorilla kuulostaa? Saataisiko siltä kamisorilla niin vaikka ensimmäinen kala? Vielä ei tullut kamisorilla eka kala, mutta katsotaan tuossa. Siinä on pojat ongella ja onko sieltä pojat kalaa tullut? Että onko kalaa tullut? On. Missähän se kuha mahtaa lymyhtä? Siellä. Ja siellä tuntui tärppi, se niinku antoi mukavasti sormille tuossa, että sen tunsi, että sieltähän se kuhaherra todennäköisesti on. Ja kamisori ilmoitti minun käsille, että täällä on kuha ja siellähän se on. Ja heti hyvää tuntumaa niinku ensimmäisellä heitolla ja voin ihan sanoa, että kamisori toimii. No se kuha pääsi irti. Totta, nyt tuosta vielä, että kun se jää tuohon, että onko se kuha kunnossa. Oho, kyllä se kuha on kunnossa, ihan kunnossa on. Sinne se lähti iloisena uimaan. Ja viehenähän meillä siinä on Mikado Speedo ja tutussa värissä vihreä oranssia. Ensin vaikutelma 5-5 kamisorista. Kelaa pitäisi varaa sitten aika paljon, meni tuossa. Se Koskella oltiin, niin jonkun verran veessä oli tuu, niin vettä taittaa olla vähän tulla välissä. Niin. Vähän raskata kelloa ja puhistella. Katsotaanhan vielä, että... Kyllä. Vieläkö siltä löytyisi seuraava ystävä? Tämähän on sitten semmoista raakapätkeä, että tätä videota ei pätkitä mitenkään. Tämä on tullut ihan raakana nyt. Raakana tätä testailua ja näin ikkästi. 4-5 minuuttia, kun me 5 minuuttia kuvattiin, kun tuosta vielä
Nythän me on tuo linja otettu, niin otetaan tuolta toinen linja vielä, tuo linja. Katsotaan, että olisiko se kuha siellä. Mut tulee toinen mato tähän. 7 ramma, jiki vielä mennä. Ja on semmonen 3-4 metriä vettä. Siinä kun on pieni virtaus vielä, niin se sopivasti leijuttaa sitä tuossa. Ja nyt joku pelkäs viehenlukosen jiki, että välillä mulla sitten fluorokarbonista on vielä peruke. Mutta aina en käytä. Aina en käytä fluorokarbon peruketakka. Pelkäs viehenlukossa on vain jiki. No ei sillä linjalla. Otetaan me vielä yksi tuosta suorasta tuosta linjasta, että mulla on semmonen tuntuma, että siinä voisi ottaa olla. Tuossakin pikku siimapusin tekee tuohon, mutta hyvin pieni, että tuohon mitään tuo tuli, mutta se ei niinku tuntuma haittu yhtä, että eilen sillä joella, niin no siellä mulla on TT Thunder, mutta se on kanssa yksiosainen, niin vaikka siihen tuli ihan kunnon kiekuraa tuohon, niin kyllä minä tunsin joka tärpi ihan tuli käsille asti, että ja siimohan kannattaa lukkea kanssa koko ajan. Silmä kerkiä reagoi ja siihen tärppiin nopeammin, kun se ennättää käsille tulla, että joskus niin laskussa niin kannattaa varsinkin, jos niin kuin syvempään tuota puottaa, syvempi monttu on mihinkä jikiin puottaa, niin laskun aikana kannattaa koko ajan seurata siimoa, että siitä pystyy lukemaan, jos siinä välillä tullut tärppi aika helposti. Tähän nyt vielä kerta kielon vielä yksi heitto tuohon. Ja rupetellaan sitten pätkä. Tämä on tässä 7 minuuttia tullut, mutta mitäpä se, eipä se väliä ole. Nähdään sitä haittaa, vaikka tullut lopitempi pätkä, niin otetaan sikaariolla vielä tuohon. Mulla on sillä mikrojiki kiinni. Niin voi jäädä myös sikaariollekin tähän tuota pikku heitot ottaa. Katsotaan, että tässä se mikrojikki. Niin. Katsotaan yhdellä tiellä vähän sikaariota. Sikrua tuosta niin. Tässä molinia tuosta vain. Ihan sama linja. Sieltä. Ai, että oli kuule mukavan tuntunen tärppi. Ja tässä se on, kun tämä on herkkä. Tämä on niinku ihan niin herkkä tämä sikaario, niin se tuntuu niin hyvältä se tärppi. Ui, kuule. Ui. Kaveri vähän mennä syöksy. Tästähän tullut ihan hyvää kalapätkeä. Ihan raakana, että tuota. Sikaari on testikin meni ihan hyvin nyt, että tuota kuhendaaleri sieltä tuli. No nyt kyllä vetäis kuhendaaleri sen verran syvää, että tuo joutuu kyllä hakemaan pihit. Pitää tämä ottaa, vaikka nyt on pieni ruokakalas, kun se näyttää olevan sen verran syvällä tämä systeemi nyt, että sen joutuu tonkimaan tuolta syvältä kurkusta. Mutta siinä nyt on kahdella papalla testiä ja kummallakin saattiin kalaa kuitenkin ja korostan edelleen sitä herkkyyttä, että
Jos haluaa panostaa herkkyyttä, näitä kaikkia saa meidän verkkokaupasta. Kamisoria sinne, sikaario sieltä pitäisi löytyä. Mutta näitä otetaan niin kuin tillaksi, jos ihminen tillo, niin me sitten tilauttaa se maahantuojelta. Eomerilta näitä, että näitä vapoja sitten, ja, mutta varasto ei niin hirveitä mieriä oteta. Sen takia, kun sitä yksi osasta ei niin paljon osteta, koska moni pitää sitä kuljetusta ongelmana, vaikka minusta se ei ole mikään ongelma. Ongelma on se kuljetus, että omalla kohdalla, kun ensimmäisen kerran yksi osasella heitteli, niin en tule ennen kaksi osassa ikinä vaihtamaan. Että tuntumassa on niin iso ero, niin suosittelen kaikille miettimään sitä, että haluaako panostaa tuntumaan vai ja tämmöisiä hommia vai mihinkä. Siitähän se on kiinni. Ja ei mitään. Lopetellaan näihin kuvia tunnelmia. Tässä on niin sanotusti vähän raakana kalastusta ja tunnelmia, mutta ei mitään. Jatketaan seuraavassa videossa.